takia mä oon pitkältä alkuperin suuttunut sillä, minkä takia tämmönen kappale on syntynyt ja minkä takia tämmöistä kappaletta esitetään vielä täällä Äkäsonpluselväkyssä näin paljon myöhemmin huhtikuussa. No esimerkiksi jos me vaikka tänään Okon kanssa sovittiin, että hei, että olisi 10 herätys ja siitä sitten välinen vuokraamo käy hakemassa sieltä sukset, joku semmoset karvapohjasysteemit ja sitten lähdetään ladulle ja tehdään joku lenkki, niin molemmat pysyi siinä, molemmat oli sillain niin aamulla jossain kohtaa siellä pöydässä ja juotiin kahvia, fiilisteltiin menemään, kuunneltiin vähän Ahmad Jamalia ja todettiin, että kyllä on hieno keli tänään ja lähdetään vähän hiihtämään, käydään heittämään pikku lenkkiä, nautiskellaan siitä, että ollaan päästy tänne Äkäsalontuloon soittamaan ihan itekseen tänne näin ja tänne on tullut ihmisiä ja kaksia saahan tehdä ja oli kulma mennyt hienosti lippujakin etukäteen, ai. Noniin, mutta sitten Juhani sunkaan esimerkiksi tää mun ja sun välinen homma on semmonen, että sä tulet sinne Kulosaaren metroaseman parkkipaikalle tai lupaa tulla 6:30 ja sit kun mä oon siellä, niin sä yhtäkkiä et vastaa aina puhelimeen, sä et vastaa aina huutoihin, sä et vastaa viestiin, sä et vastaa mihinkään. Ja tilanne on se, että mulla ei todellakaan edelleenkään sitä vinyyliä kasettisoitinta Pioneer-merkkinen, josta mä oon luvannut maksaa sulle 30 €, jotta mä pääsen kuuntelemaan mulle tärkeitä albumeita, kuten esimerkiksi Ahmad Jamalista ja Maika RP:tä. Ja sit sitä semmoista, missä on vähän samannäköinen kanssa kuin Miles Davisin Skies of Spainissa, semmonen kelta jotain punaista ja jotain. Ja sit siinä on esimerkiksi se, mikä se on toi biisi. Mä en muista sen nimeä, mutta joku täällä ehkä mua sivistyneempi saattaa muistaa. Mut anyway, mä haluaisin kuunnella semmoista musaa ja omaksua sitä omaa tekemiseen jotain uutta juttua, että mä pystyn tulla tänne selväpyyhyn ehkä ensi vuonnakin vielä keväällä 2025. Esimerkiksi täältä Lapista mä pystyisin vaikka jalkalaisista ja väärää rahaa kuuntelemaan vähän. Mä voisin saada pienen käsityksen siitä, mitä eroa on saippua kuplalla, eurolla, dollarilla ja ruplalla. Tai että minkä takia sinne ravintolavaunuun mennään ja minkä takia sieltä junasta ylipäätään se ravintolavaunu löytyy. Ja näitä kaikkia no kyllä te tietoja, täältä täältä päin ainakin suuri osa eikä, mutta mä en tiedä oikeastaan muutakaan, jos se vielä pystyy. Niin ota nyt vittu järki käteen ja tuo mulle se vinyyli ja kasettisoitu, niin pääsen eteenpäin elämässä ja sä pääset sun elämässä eteenpäin. Mä en tiedä, että saadaan. Miten voi olla, että muolikussa kummittelee?